Semmon. Niin kusi tämä homma. Tää on niin paras! Päivää tässä sitä vaan tämän päivän posti. Enkös mä oon sanonut sulle jo monta kertaa, että mulla ei mainoksia tuo, kun tossa on lukkeja se suomella. No minä kyllä toista päivää täällä kesätöissä, että en ihan tiedä näistä. No mulla on ihan sama, että kuinka monta päivää oot ollut töissä, mutta mulla ei tämmöseen jaeta. Ai. Tuonka vaikka tämmöset mainokset sun persiissä. Mä en niitä tarvitse. Jaa. Hei Sanna, täältä on Suomen suoramarkkinoista päivää. Tuliko nuorekaupat? Joo. Aloita vaan uusiksi, uusi asiakasvalinjat. Hei Sanna, täältä on Suomen suoramarkkinoista päivää. Hei, se on Sanna, täältä on Suomen suoramarkkinoista päivää. Joo. Sitä mainospuhetta nyt, että sitä tarjousta. Tässä olisi nyt teidän tämmönen niin tosi hyvä tarjous, että niin 50% alennusta. Ai ei kiinnosta. Joo. Mutta haluaisit sä silti ostaa? Toivotaan hyvät päivän jatkot. Mutta täällä on kunnon alennus. No hyvää päivän jatkoa. Terve. Terve. Saisiko olla mansikka? Joo. Tämän päivän hinta olisi tämä 10 euroa litralta. Onpa kallista. No, saisiko sitten olla vaikka 0,5 litraa, se olisi sitten vitosen. Joo, sen minä voisin ottaa. Juu, tämmönen tässä. Tämmönen. Kiitos. Tukkonen. Ole hyvä. Tässä rahaa. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos. Moi, se on Sanna täältä Suomeen suoraan markkinoista päivää. Täällä olisi tämmönen tosi hyvä tarjous, 50% alennusta. Joo. Joo, mutta hyvää päivän jatkoa. Niin? Ja mä menisin yhden tuolin niin entiseen, niin mä tarvitsisin sen joku sellainen. Joo. No, pikku hetki. Näkyn kattavasti tuota takavarastosta. Tämä olisi aika hyvä, että tällä varmaan ne pääsee kasi. Joo. No, mä oon sitten sen. Joo, tuolla saattaa olla kassa. Hyvää päivää, rouva. Saisiko olla mansikoita? Yksi desi. Ai desin verran vaan. No minäpä laitan tästä. Siinäpä. Saisiko niitä maistaa? No otan vaan maistiainen. Joo. Hyi hitto. Miten sä kehtää tommosen myyä? No ehkä se oli yksi pilaantunut. Minä kyllä on nämä käynyt ihan tarkkaan läpi, että hyvännäköisiä nämä on, mutta en minä voi kaikkia niitä maistella. Mä maistan toisen. No ota sinä toinen maistiainen. Hyi hitto. Hei, se on Sanna täältä Suomen markkinoinnista. Suomen suoramarkkinoinnista. Suomen suoramarkkinoinnista päivää. Että olisitteko te kiinnostunut tästä tarjouksesta? Joo? Ootko sä sinkku? Se on tosi kiva äänkuulun ääni. Tämä ei oo kyllä mikään deittipalvelu, että laita vaan sitä tarjousta tulemaan. Tarjous sitä meidän hyvää tarjousta. Niin haluaisit sä ostaa tämän tuotteen? Se on 50% alennuksessa. Joo? No hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivää! Päivä. Saisiko olla mansikoita? No vois, minä vaikka ottokin. 10 euroa litra on tänään hintana. No onpa kallista, mutta saisiko alennusta, kun niin nätti tyttö otti? En minä kyllä pysty siihen hintaan vaikuttamaan, että tuo hinta on tänne. No vois, minä nyt silti ottokin. Joo, tässäpä on tämä litran verran, että 10
Kympintekkeisen. No kiitos, tuossa on rahaa. Kiitos, ihan tasaa rahaa. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa ja pysy nättinä. Joo. Mitä sä teet? No, tuohon oli jäänyt vähän taikinaa, niin sitä pesen. Terve. Terve. Pistätkö niin 10 noita 5 kiloa laatikoita? Kun nyt mä just myyjen, niin tuon miljoonakodin niin rahaa riittää ostaa näitä kalliita mansikoita. Kiva juttu. Tässäpä näin. Ja. Se teki sitten 50 euroa. Aika kallista. Otatko muutama pois? Tai no mä otan itse pois. Sulla on kuitenkin likaset kädet. Joo, no se on sitten 45 euroa. Otetaan vielä muutama pois. Joo, no 40 lähtee nämä sitten. Joo. No pikkusen vielä pois. Joo, no 35 euroa. Joo. Näin. Tässä vaihtorahat, ole hyvä. Joo, kiitos. Tähän on pidä loput, kun mulla on sitä rahaa. Niin... No kiitos. Hyvää päivän. Mansikat unohtu. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos. Hei, se on saanut tältä Suomeen suoramarkkinoista päivää. Että haluaisitteko sitä ostaa tämän tuotteen, kun se on 50% alennuksessa? Ai, ostatko? Se ostaa. No ota tuota yhteystiedot ylös ja sitten se muistat varmaan, voit sieltä ohjeista se, mitä toimittaa sitten. Mistä ohjeista? Sieltä koneella on ne ohjeet, kato sitä näytöltä. Jaa. Sä kehti ketittää! No vähän kyllä hätkähin, kun keskityin tähän kirjaan, kun aika hiljainen päivä tälleen sateisella säällä. Joo. Saisiko olla mansikoita? Voi sinne ottaa vähän vaikka. Joo. Nousisiko se sitten vai eikö noin? Ehkä ei, se on helppi muokata.